Siinä sitten ne videokuvaa todisteen mulle, että mä yritän maksaa jätkiä. Joo. Jätkä sellainen. Kuvaa jätkiä. Joo, mutta se on voimassa tämän vuorokauden vaan. Lähetäänkö koulun jälkeen? Älä sitä jätä vaan. Jätä jalkaa jää sinne katkeen. Miksi katkeen? Ei kyllä se oikeasti ole vähän vaarallinen. Itseäkin aina jätä tolleen jalkaan. Älä jätä sitä. Se ei taivu sun jalka tuosta. Lukas lähti. Lukas vetää pelkillä käsillä. Lukas se jalka kyllä. Lukas se lähti. Lukas vetää pelkillä käsillä. Se vetää pelkillä käsivoimalla itselleen. Samanko yhdessä. Pidä nyt. You have muskliis. Uusten. Koilis tuottu sen koko vuoden. Niin se vaan silloin. Siinä. Yläkropalla, yläkropalla. Kato, taistelee! Oi! Kohlomassia. Oli takula, että ei jalka. Tuo oli muuten erikoisin tyyli, kukaan ei mennyt tollaan. Tiedätkö, kun ei ole jaloissa mitään, niin sitä täynnä kroppaa. Ei vittu. Nyt ei tota ihan hyvä. Eikö tonne se ole? Ei, se on helppoa. No mä, mulla oli idea.